Joo, oikein hyvää aamupäivää kaikille ja lämpimästi tervetuloa näille vammaispalveluiden neuvottelupäiville, kaikki te vammaispalveluiden tuntijat eri rooleissa. Hyvinvointipalveluiden ammattilaisina, päätöksentekijöinä, viranomaisina, asiantuntijoina, palveluntuottajina, potilasjärjestöjen edustajina ja tietysti ennen kaikkea vammaisten tarpeiden tuntijoina. Vammaispalveluissa on kyse välttämättömistä palveluista, jotka myötävaikuttavat vammaisten ihmisten yhdenvertaiseen osallisuuteen yhteiskunnassa. Palveluiden tarvitsijat ovat kuitenkin keskenään hyvin erilaisia omine tarpeineen, ja siksi yksilöllisyys ja vammaisen henkilön osallistuminen oman palvelutarpeen arviointiin ovat tärkeitä lähtökohtia. Vammaisuus ei kuitenkaan ole pelkästään yksilön ominaisuus, vaan se ilmenee aina suhteessa ympäristöön ja tilanteisiin. Siksi esteetön ympäristö ja palveluiden saavutettavuus vähentävät vammaisuuden kokemusta ja lisäävät toimintakykyä. Henkilökohtaisen avun järjestelmä muiden palveluiden ohella mahdollistaa monelle vammaiselle ihmiselle elämisen ja toimimisen yhteiskunnassa muiden kanssaihmisten tavoin. Sen jälkeen, kun vuoden 2009 vammaislaissa henkilökohtaista avusta tuli subjektiivinen oikeus, avustajien määrä on moninkertaistunut. Ja sen myötä varmastikin itsenäisen elämän kannalta, itsenäisen elämän edellytykset ovat parantuneet, kun kuitenkin on kysymys hyvin iholle tulevasta herkästä asiasta, on tietysti tärkeää, että ihminen pystyy itse valitsemaan, kuka auttaa, missä ja milloin ja mitä tehdään. THL on sosiaali- ja terveydenhuollon kansallisena asiantuntijavirastona. THL on rooli paitsi näiden vammaisten erityispalveluiden kehittämisessä, myöskin vammaisia henkilöitä syrjivien säännösten ja toimintatapojen tunnistamisessa, totta kai sillä tavoitteella, että näitä syrjiviä säännöksiä pystytään lieventämään, pystytään poistamaan. Osallisuus edellyttää esteettömyyttä laaja-alaisesti yhteiskunnassa, niin asunnoissa, ympäristössä kuin erilaisissa peruspalveluissa. Esteettömyyden tavoittelu nostaa sen kysymyksen, missä määrin vammaisten tai liikuntarajoitteisten yhdenvertaisuus ja esteettömyys toteutuvat rinnakkaisen palvelujärjestelmän kautta. Eli milloin on hyväksyttävä syy oikeuttaa erityiskohtelut, erilliskohtelu ja missä määrin kaikilla on oltava pääsy yleisten palveluiden piiriin. Vammaisten asemaan ja palveluun liittyy hyvin monia ajankohtaisia hankkeita. Itse asiassa eilen maan hallitus paalutti merkittävällä tavalla vammaispalveluiden uudistamisen reunaehtoja. Vammaispalvelulaki ja kehitysvammalaki yhdistetään siten, että samanaikaisesti haetaan varsin mittavia yli 60 miljoonan euron kustannussäästöjä. Valmisteilla oleva sosiaali- ja terveydenhuollon uudistus heijastuu väistämättä vammaisten palveluihin avaten sekä suotuisia mahdollisuuksia että myöskin riskejä, niin kuin aina uudistusten yhteydessä. Vammaispalveluiden toteuttamisessa terveydenhuolto ei useinkaan ole se kaikista keskeisin tekijä, mutta tärkeää on, että vammaispalveluissa tarvittava erityisosaaminen ja ihmisen lähellä olevat palvelut kyetään järjestämään toimivaksi kokonaisuudeksi. Niin ikään ajankohtaista on se, että vammaispoliittisen ohjelman toimeenpanon seuranta valmistuu, päätösseminaari on maaliskuussa ja sen myötä sitten myöskin uuden ohjelman valmistelu. Viime vuonna nämä neuvottelupäälliköt avasi pääjohtaja Juhani Eskola. Eskola puhui YK-vammaissopimusten sopimuksen ratifioinnista ja itsemääräämisoikeuslainsäädännön käsittelystä. Nämä asiat ovat edelleen kesken. Kehitysvammalain muuttaminen on välttämätöntä, koska nykysäännökset tahdonvastaisesta erityishuollosta ja pakon käytöstä eivät vastaa ihmisen perusoikeuksien
ihmisen perusoikeuksista seuraavia vaatimuksia. Muutokset ovat siis edellytys sille, että Suomi voi ratifioida vuonna 2007 allekirjoittamassa YK:n yleissopimuksen vammaisten henkilöiden oikeuksista. THL on kuitenkin pitänyt tärkeänä, että myös itsemääräämisoikeutta koskevan lainsäädännön kokonaisuudistus saatettaisiin valmiiksi niin, että sääntely jatkossa ei olisi diagnoosi- tai palvelupohjaista. Omasta lastenlääkäritaustastaan pääjohtaja Eskola muistutti viime vuonna hienolla tavalla, että vammainen lapsi on aina ennen kaikkea lapsi. Itselläni ei ole, niin kuin tuosta Päivi Nurmikoikkalaisen esittelystäkin kävi ilmi, samanlaista sosiaali- ja terveydenhuollon syvällistä asiantuntevuutta kuin useimmilla teistä. Olen kuitenkin työurani aikana oppinut tuntemaan hyvinvointiammattilaisten työtä, jossa asenne ja osaaminen, ammatillisuus ja läsnäolo ovat tärkeä perusta. Ja olen oppinut hyvinvointiammattilaisten työtä arvostamaan. Lainsäädäntö ei koskaan riitä edes ympärivuorokautisessa hoidossa olevan vammaisten oikeuksien toteutumiseen. Siihen tarvitaan ammattilaisia. Aikanani vierailin itse Ylisen kuntoutuskeskuksessa Ylöjärvellä, ja minulle se oli havahduttava ja opettavainen kokemus. Nythän laitoshoitoa ollaan, niin kuin muuallakin vanhustenhoidossakin, laitoshoitoa ollaan vähentämässä, se on väistymässä, ja samalla sitten kehitysvammaisten autettuja asumispalveluita lisätään. Sosiaalityön eettiseen lähtökohtaan ja oikeastaan pohjoismaiseen perinteeseen sisältyy jokaisen ihmisen ihmisarvon kunnioittaminen. Kokemus kunnioituksen puutteesta syntyy, jos ihmiset kokevat tulevansa tarpeidensa sivusta katsojiksi, heille tarjotun avun kuluttajiksi, ilman että he kokisivat tulleensa nähdyiksi ja asianmukaisesti, ystävällisesti huomioon otetuiksi. Kuten professori Richard Sennett minun mielestäni hienossa kirjassa Kunnioitus eriarvoisuuden maailmassa painottaa, se mikä meille ihmisille on usein aika vaikeata, on hyväksyä muissa se, mitä me emme heissä ymmärrä. Kuitenkin vain silloin kohtelemme heidän autonomisuuttaan samanarvoisena kuin omaa autonomisuuttamme. Olisi tärkeää, että kaikilla ihmisillä olisi omien voimavarojensa ja toimintakykynsä puitteissa mahdollisuus olla hyödyksi, olla osallisena yhteiskunnassa. Vamma ei merkitse alentunutta työkykyä kaikissa työtehtävissä, puhumattakaan siitä, että se olisi oppimisen este. Edellisessä työtehtävässäni työministeri Ihalaisen valtiosihteerillä pääsin aika paljon katselemaan sekä työpaikkoja että olosuhteita, joissa työolosuhteita oli pyritty mukauttamaan osatyökykyisten tarpeisiin. Työpaikoilla tarvitaan lisää mukautusta, lisää joustavuutta ja erilaisuuden sietokykyä. Tällainen työolosuhteiden mukauttaminen voi olla työjärjestelyjä, se voi olla työaikajärjestelyjä, teknologiaratkaisuja, työympäristön parannuksia tai ihan vain toisen henkilön antama apua. Mukauttamisratkaisujen kustannukset ovat usein varsin kohtuullisia ja itse asiassa osatyökykyisten kohdalla työnantaja voi saada niihin järjestelytukeakin. Myös julkisten hankintojen sosiaaliset kriteerit ovat tärkeitä siinä, että niiden kautta voidaan edistää myös vammaisten työllistymistä. Ja tähän liittyen itse asiassa JHL:ssä on meneillään 2-vuotinen hankinnoista duunia kehittämishanke osana Euroopan sosiaalirahaston rahoittamaa ohjelmaa. Ja toivomme, että sellaiset toimintakäytännöt, joista monissa maissa on hyviä esimerkkejä, laajenisivat myöskin Suomessa. Monella vammaisella on myös erityislahjakkuutta ja ominaisuuksia, jotka työelämässä ovat tärkeitä, vaikka esimerkiksi kommunikaatiossa olisi poikkeavuuksia. Iris Johanssonin kirja Toisenlainen maailma, jonka tunnen, autistin tarina, avaa tästä mielestäni yhden hienon näkökulman. Ja kuulkaahan, Leonardo da Vinci kehotti maalareita
oppimaan näkemisen kykyä. Mistä? Kuuromykiltä. Hyvät ihmiset, ideat ja näkemykset jalostuvat vuorovaikutuksesta. Me THL:ssä uskomme, että palveluiden käyttäjien, päättäjien ja sosiaalialan ammattilaisten yhteistyönä löydetään toimivia ratkaisuja vammaisten yhdenvertaisuuden edistämiseksi myös vaikeissa olosuhteissa. Näillä sanoilla hyvät neuvottelupäivien osanottajat, toivon teille kaikille oikein antoisia neuvottelupäiviä, rikastuttavaa vuorovaikutusta. Kiitos. Kiitoksia, Tuire. Meillä on perinteisesti ollut erinomaisia avauspuheenvuoroja, niin oli tänäkin vuonna. Kiitoksia. Ja viime vuoden puheenvuorosta on seurannut lasten hankkeisiin liittyviä ideoita. Ja luulen, että tämä osallisuus nousee nyt tässä Tuirenkin puheenvuorossa esille. Miten nyt meillä kaikille tiedetään, osallisuus on yksi keskeinen asia. Ja mä toivon, että päivän aikana me jotenkin mietitään, miten me olemme itse osallisia, osallistumme ja miten me annamme tilaa toisten osallistua. Mutta mennään ohjelmassa eteenpäin.